Laita tykkäys tälle videolle ja tilaa mun kanava seuraavan 10 sekunnin kuluessa, jos et sä halua, että tämmönen hämähäkki tulee koskaan sun huoneeseen. Älä ota riskiä, vaan tilaa kanava ja tykkää videosta. Noni eli morvaa kaikille, se on Höge täällä. Tervetuloa uuden Minecraft-videon pari. Tosiaan tässä jaksossa taas kerran jatketaan tämän meidän Höge vastaan Herobrine-sarjaa. Te ootte tykännyt tästä sarjasta aika paljon, tässä on hyvin kattoja, hyvin kommentteja ja kaikkea muuta. Joten kiitos kaikille teille. Jos te ootte uusi mun kanavalla, niin tilatkaa mun kanava, laittakaa tykkäys tälle videolle, kommentikaa kommentteihin. Haluatteko te viikonloppuna vielä uuden jakson tätä Herobrine-modia? Vai haluatteko te video jostain muusta sarjasta, kuten siitä Lakon maailmasarjasta tai vaikka Hardcore Survivalista tai sitä muista. Laittakaa kommentteihin, minkälaisen Minecraft-videon te haluatte nähdä muut viikonloppuun. Laittakaa kommentteihin teidän vastaus tai ehdotus. Ja jos teillä on ehdotuksia, minkälaisia modeja mun pitäisi lisätä tähän Höge vastaan Herobrine modivideon tai tähän modisarjaan niinku ylimääräiseksi modiksi, niin laittakaa kommentteihin myös se. Tosiaan tässä jaksossa tullaan meidän muuria taas kerran jatkamaan vähän eteenpäin. Ja mennään kanssa myöhemmin mainaa vähän timantteja. Koitetaan löytää timantteja ilman, että Herobrine tulee meidän kimppuun ja niinku varastaa meidän timantit. En tiedä tuleeko onnistuu, toivotaan ainakin että se onnistuu, koska mä en halua Herobrine niinku varastaa mun timantteja. Tosiaan me ollaan ihan hyvin saatu tätä meidän sarjaa eteenpäin. Meillä on tosiaan niinku tämmönen suojamuuri valmistumassa tänne meidän basin ympärille. Se pitää vielä vähän niinku parannella tossa myöhemmin, mutta aika hyvin niinku valmistumassa tässä. Ja ollaan kanssa saatu meidän kylää puolustettu täällä Herobrinelta ja muilta monstereilta. Ihan hyvin menee mun mielestä kyllä. Tällä hetkellä mä vaan teen tämmöstä suojamuuria tai tällaista tähän baseen. Päästään tekemään tästä vähän turvallisempi tästä alueesta, kumminkin nää kyläläiset niinku. Nää on aika paha spin tästä väliin, kun täällä on niin paljon zombeja kaikki ympärillä, niin ehkä tämän suojamuurin pitäisi vähän helpottaa asiaa, että ne ei niin paljon monstereita päivänä ympärille. Ja muutenkin voidaan olla vähän niinku turvallisemmin täällä niinku base lähettyvillä, kun ei ole niinku monstereja ihan vieressä. Ei ihan kyllä riitä. Melkein riittää, mutta ei ihan kumminkaan. Ja ihan vähän sen puuttumaan tossa kumminkin. Me saadaan niinku tämän verran tehty tähän tätä. Vielä pitäisi saada niinku tähän toi toinen kerros ja tää pitäisi yhdistää tässä jotenkin ja tehdä joku portti tai joku tohon. Mennään hakemaan vähän lisää mukulakiveä ja palataan tämän videon pariin, kun mä olisin vähän hakattu lisää mukulakiveä. Mulla alkaa melkein olla tästä stacki tätä mukulakiveä nyt, joten tämä pitäisi mun mielestä riittää tohon aidan viimeistelemiseen tai ton muurin viimeistelemiseen itse asiassa. Ja tehdään siihen muurin kanssa puusta niinku portit, että siitä pääsee niinku liikkumaan edes takaisin. Mutta ne voi myös sulkea, jos haluaa, niin mitään monstereja ja semmosia ei pitäisi. Täällä on creeper menossa mun viljelmillä. Meppäs pois täältä. Sä et ole tervetullut tänne. Vähän liian räjähdysherkkä persoona tolla. Tehdään tosta tammilankkuja, tehdään tammilankuista vähän keppejä. Ainakin vielä 4 tommosta porttia, ellei jopa enemmänkin. Katsotaan vähän, että miten tää riittää. 6, vielä 2 pitäisi kyllä tehdä. Ihan varo yksi. Nyt meillä on tosiaan 8 tammiporttia, noita tammiporttien avulla me voidaan sulkea tää muuri sille, että ne ei pääse mitään monstereita semmosia kulkee. Tehdään se vaikka tolleen. Noin. Se on mun mielestä ihan hyvä siinä. Tästä ei tosiaan mitään monstereita pääse nyt kulkemaan. Täällä tämmönen vaeltileva tai niinku wandering trader tai mikä vaeltileva kauppias. Mitä tää täällä tekee? Hello? Kulkukauppias. On kyllä huonot vaihtokaupat sulla. Ei tuu vaihtokauppoja tällä kertaa. Sori nyt vaan. Saat kyllä tulla tänne meidän base, jos haluat. Tervetuloa. Tuus tänne. Tänne vaan. Tuus tänne. Tervetuloa. Joo, hyvä, se tulee tänne. Tervetuloa. Uusi asukas saatiin tänne. Tosiaan, kaikki asukkaat vois nyt toivottaa tervetulleeksi tänne uuden asukkaan, herra kulkukauppiaan. Katsotaan vähän, että kauankohan toi viihtyy täällä. Tosiaan tehdään tosta tolleen. Tehdään tohon. About niinku tähän mun mielestä. Tässä on ihan hyvä. Sitten tehdään tähän portit tälleen. Tää on ihan hyvä tälleen. Tarvitaan kyllä vielä lisää portteja, koska noi portit ei ihan riitä. Ei ihan riitä. Melkein, mutta ei sit kumminkaan. Noin. Tää on mun mielestä ihan hyvä siinä. Tää pitää kyllä tuhottaa Herobrinen tekemä merkkipaalu tai mikä nyt ikinä onkaan. Täällä on taas tuijotuskilpailu menossa. Hello. Mitäs äijät? Hieno tommonen, onks toi niinku monokkeli vai mikä toi on? Tuolla silmässä. Tuossa, no nyt meillä on 3 kappaletta portteja ja ne viedään tonne. Ja kun me ollaan tää vika kohta täältä saatu portitettua, niin tää on aika lailla tässä mun mielestä. Et tosiaan... Näin. Mun mielestä tää on niinku... Tää alkaa aika lailla oikeastaan olla tässä tää meidän suojaussysteemi tai tää ei tässä oikeastaan oo enää niinku mitään muuta semmoista ihmeellistä. Tosiaan tehdään vähän noita lyhtyjä tosta tähän väliin. Noilla lyhdyillä me voidaan vähän koristella hienommaksi miksi toi kyläläinen on tuolla? Sä oot nyt vähän väärässä. Ei, se on semmonen, se on kirottu kyläläinen, kattokaa sitä. Mitä vitsiä? Mitä se on noin nopee? Tuli niinku ihan täysiä sieltä. Tää vitsiä, kunnon pikakiituri. Juu. Miksi se on noin nopee? What? Et pääse tänne. Koita tulla, et pääse. Ui vitsi, se meni, se löi mua läpi tosta niinku aidasta tai tosta. Noin, saatiin ne tapettua siitä. Täällä on hevonen tossa, yksi hevonen tossa, tossa on aasi. Täällä on vissiin toinen hevonen tuolla. Tässäkin on hevonen, mutta tää on kirottu hevonen. Ei vitsi. Mitä se Herobrine sai kirottu kaikki eläimet täällä alueella? Mä en oikeesti tiedä enää.
vittu on mahdollista? Siinä on Enderman. Kirottu lehmä. Mitä? Herbran oikeesti on jossain täällä lähettyvillä nyt, koska se kiroo kaikki meidän eläimet koko ajan. Pakko estää toi oikeesti jotenkin. Ei se voi niinku kiroa meidän kaikkia eläimiä. Pitäis kyllä tehdä se kilpi kohta puoliin. Kilpi on oikeesti tosi tärkeä olla. Oli sit hardcore tai normaali, niin oikeesti kilpi on tärkeä olla. Pitää päästä eroon. Oi vitsi. Kirottu kana? What? Siis toi Herbran oikeesti niinku kiroo kaiken täällä. Mä en ees enää vitsaile. Se kiroo niinku ihan kaiken täällä. Mitä vitsiä? Siis mistä toi Herbran oikeesti... Siis päivänä jostain näitä kirottuja eläimiä koko ajan tänne. Mä en meinannut edes osua tohon yhtä äsken. Okei, meidän pitää oikeasti pitää huoli siitä, että Herobrine ei nyt tuu kiroamaan noita muita eläimiä ja kyläläisiä täällä alueella. Se ei olisi mitenkään oikeasti hirveän kivaa. Onks toi kirottu? Sanoin, että se... Ei, mitä toikin on kirottu? Ja toi... Täällä on koko ajan kirottuja. Kattokaa, siinä on kyläläinen, joka on kirottu kans. Joo, noi kirotut eläimet ja noi kirotut kyläläiset semmoset pystyy mun mielestä niinku elvyttää tai parantamaan tuolla pyhällä vedellä, mut mulla ei oo pyhää vettä nyt ollenkaan, joten mä en voi oikein käyttää sitä mihinkään. Niiltä selviytyjiltä, elikkä survivorilta pitäis hankkia sitä pyhää vettä, mut mä en tiedä missä niitä on. Steve oli siellä yhdessä paikassa niinku tuolla päin, mutta en mä sen pelkän pyhän veden takia jaksa sinne enää mennä. Se on se arvosta. Ja sittenhän tästä meillä vielä shieldi. Se tehtiin mun mielestä, jos mä nyt ihan oikein muistan, se tehtiin tälleen. Joo, tolleen tehtiin shieldi, eli kilpi suomeksi sanottuna. Ja nyt ollaan aika lailla valmiita lähteä tonne mainaamaan. Mainaamaan vähän timantteja semmosia. Kumminkin me tullaan tarvitsemaan timantteja semmosia, jos me halutaan tää modi läpäistä ja silleen. Halutaan niinku päästä tässä maailmassa eteenpäin, koska rotokamat on ihan ok kyllä. Ei mitään niinku sen suhteen, mutta me tarvitaan kumminkin timanttikamat ennemmin tai myöhemmin. Jos me halutaan niinku tapella vaikka Ender Dragonia vastaan ja semmosia. Mulla ei ole nyt mitään hajua, että onkohan Endissä ja Netherissä myös jotain Herobraniin liittyviä juttuja tai ansoja tai semmosia. Joten meidän pitää varautua hyvin ja hankkia ne timanttikamat ennemmin tai myöhemmin. Mieluummin ennemmin kuin myöhemmin. Eli koitetaan nyt parhaamme mukaan saada ne timanttikamat mahdollisimman nopeasti hankittua meille. Et oltais niinku turvassa ja silleen saatais niinku tää eteenpäin tää Let's Play tai mikä nyt ikinä onkaan. Mä en oo vielä ihan päättänyt niinku tuuks mä tekee tästä tosi pitkän sarjan. Lopetaks mä tää silloin kun mä oon niinku tappanut kaikki Herobrinet silleen vai mitä mä niinku teen tän sarjan kautta. Jos te ootte kattonut video tänne asti, laittakaa kommentteihin teidän mielipide. Haluutteks että mä teen tätä sarjaa vielä pitkään niinku eteenpäin. Ja laittakaa kommentteihin niinku mitä erilaisia tavoitteita mun pitäisi olla tän sarjan kanssa. Ja mitä niinku te haluatte nähdä tässä sarjassa. Haluutteks niinku nähdä kun mä tappelen Herobrinet vastaan. Haluutteks nähdä jotain muutakin. Laittakaa kommentteihin niinku ihan vapaasti mielipiteitä ja ehdotuksia semmosia. Ja mitä tässä hitsi, sieltä se tulee. Ei vitsi! Ei, me kuoltiin! Toi Herbran oikeesti vaan trollas meitä, se tuli niinku ihan yhtäkkiä tuolta. Musta tuntii, että Herbran oikeesti kuuntelee mun mikrofonia. Heti kun mä aloin puhua teille Herbranissa, niinku kysytään, että mitä te haluatte nähdä multa, niin Herbran tuli ja näytti itsensä meille. Siis... Mitä ihmettä? Oikeesti ei toi voi olla sattumaa enää. Ei toi voi olla sattumaa toi ajatus. Siellä on toinenkin Herbran rakentaja. Mitä vitsiä? Joo, ei me voida tappaa tuota. Ei tuota voi tappaa enää mitenkään. Miten me saadaan meidän kamat takas mitenkään tuolta? Ei oo niinku mitään chanssiä. Mun on pakko tehdä joku kivimiakka tai... Oi... Yes! Kiitos, Creeperi! Tappo ton Herobrine. Kiitos, herra Creeperi. Arvostan sun apua todella paljon. Nyt me tiedetään, kuka meidän... Ei, sieltä tulee toinen, come on! Mä just pääsin eroon siitä toisesta Herbranista, sit sieltä tulee vielä toinen. Te koettelette mun hermoja nyt ihan oikeesti. Mä tapaan sen yhden Herbranin, sit toinen tulee sit sille, hello! Tervepä terve. Ei vitsi ihan oikeesti. Nyt on kyllä paha. Mä oon pahas pintaista tällä hetkellä. Mä tarvin teidän apua. Laittakaa tykkäys tähän videoon viimeistään nytten. Niin mä koitan parhaani mukaan nytten. Jos te laitatte tykkäyksen tälle videolle, niin mennä tappaa tän viimeisenkin Herbranin täältä. Se ei osunut meihin hyvä, mutta meidän pitää juosta äkkiä ottaa meidän miakka jostain. Missä meidän miakka on? En mä tätä haluu. Tää on pikakse. Nopee. Nyt nopee pakoo. Tos on miakka. Ei, tää on väärä miakka. Missä mun rautamiakka on? Mulla ei ole rautamiakkaa. No, mennään sit tällä. No niin, yes, let's go. Vihdoinkin. Tää ansaitsee tykkäyksen oikeesti. Mä niinku rektasin nää kaksi Herobrania täällä. Ja sitten teki tänne, kattokaa. Sitten teki taas tämmösen käytävän tänne. Te voitte kelaa video taaksepäin. Tää ei ollut tässä äsken. Mä en myöskään tehnyt tätä itse. Te näette ihan selvästi, kun mä tappelin sitä Herobrania vastaan. Tämä juttu tässä ei ollut tässä vielä äsken. Siis kattokaa oikeesti, toi Herobran rakentaja on niin nopea, että se voi samaan aikaan hyökätä meitä kohti ja rakentaa tämmöisiä tunneleita. Jos toi ei oo creepy, niin mä en kyllä tiedä mikä on creepy. Mut joo, tosiaan tässä jaksossa saatiin tehtyä loppuun asti toi meidän muuri. Herobran spuukka, se pelotti meidät oikeesti ihan kunnolla tuolla kaivoksessa. Ei ollut mikään hirveän kiva ylläri. Mutta joo,
Okei, toi Hervani on taas trollannut mua täällä ja tehnyt näistä kaikista eläimistä tämmösiä kirottuja. Tää video alkaa nyt olemaan tässä. Kiitos todella paljon kaikille teistä, jotka katsoi tämän videon loppuun asti. Laittakaa kommentteihin, mikä on teidän MP tässä videossa. Laittakaa kommentteihin, haluatteko nähdä viikonloppuna lisää tätä Hege vastaan Herobrine sarjaa. 3000 tykkäystä tähän videoon, niin mä lupaan teille, että viikonloppuna tulee vähintään yksi jakso tätä Herobrine vastaan Hege sarjaa. Tilatkaa mun kanavaa, laittakaa kello päälle, laittakaa tykkäystä tälle videolle. Ja huomiseen videoon, jos on Hegen puolesta, morjes!